Hyvää päivää! Se on Tupu täällä uuden videon parissa. 40 000 seuraajaa on saatu täyteen. Minä haluan kiittää kaikkia teitä ihania rakkaita katsojia siitä, että te olette olleet minun tällä matkalla mukana. Monta vuotta siihen meni, mutta nyt me ollaan aika pitkälle päästy tällä YouTube-uralla. Minä haluan kiittää teitä kaikkia siitä. Ja nyt minä tuun kertoa teille hieman siitä, että mitä tässä lähiaikoina luultavasti mun kanavalla ja muutenkin tulee tässä nyt tapahtuu. Ensinnäkin, minulla on ollut vähän rankka vuosi ja tuntuu todella positiiviselle, että te olette olleet minun ympärillä tuomassa tietynlaista tukeanne tähän minun arkeen ja elämään, jota mielän. Ja minä olen kiitollinen siitä teille kaikille. Iso kiitos teidän tuosta ja iso kiitos siitä, että te olette nauttineet minun videoiden katsomisesta. Sillä on todella iso merkitys minun sydämessä. Mutta nyt on alkamassa uusi kouluvuosi. Ja Tubu tulee suorittaa koulunsa tällä näkymin loppuun yrityksessä. Ja joku saattaa nyt miettiä, että Tubu, olet menossa pitämään siis yritystä pystyssä, niin varmaan tulee ole aika kiireistä ja kun teet sitä koulun kanssa, niin sulle ei välttämättä jää kauheasti aikaa videoille. Väärin. Tubu työskentelee yrityksessä, jossa se tekee videopelejä työkseen. Minulla tulee ole aikaa nyt jollakin tavalla kuvata aina videoita teille rakkaille katsojille ja siinä samalla tehdä näitä omia projekteja. Eli me saatamme jo pystyä tehdä aktiivisemmin videoita nyt tänä aikana, kun Minulla nyt riittää motivaatio sellaiseen nyt uuden kouluvuoden alkaessa. Kiitos kaikille ihan oikeasti tästä matkasta, mikä, mikä minulla on tällä hetkellä ollut tässä mukana. Minulla tulee olemaan myös kutsunnat tässä lähiaikoina. Saa nähdä, miten ne menee. Ne saattaa vaikuttaa tulevaisuuden asioihin todella paljon. Mutta joka tapauksessa siis kiitos teille kaikille uskomattomasti asioista. Tässä lähiaikoina minulla on ollut myös eräälle henkilölle custom mapin tekeminen. Se on vielä vähän pahasti kesken, mutta minä joskin jossakin vaiheessa tekemään sen, kunhan minä vaan pystyn. Minulla on ollut kiireitä, minä valmistaa sen loppuun. Ja Sorsa MC on tulossa pari uutta pelimuotoa, ja no on yksi pelimuoto lähinnä. Niin sen kanssa on ollut kiireistä. Mulla on ollut nyt vähän sekasta tässä lähiaikoina, koska mä oon lähtenyt muuttamaan mun kämpästi ja tehnyt vähän kaikkea muutakin. Niin tässä on tapahtunut paljon asioita. Mutta nyt... Haukotuksen voimalla voidaan lähteä eteenpäin katsoa, että mitä tässä tulevaisuudessa tulee tapahtuu. Jääkää innolla odottaa, mitä tulee tapahtumaan. Me nähdään ensi videossa. Tämä oli, tämä oli vähän nopea ilmoitusvideo, mutta me tulemme jotakin kivaa spesiaalia. Luultavasti pidetään jotain kivaa Source MC:ssä tai jossakin muualla. Ei sitä vielä tiedä kokonaan, mitä tässä tulee tapahtuu. mylä alkaa koulut kohta ja siinä on asioita, jotka pitää selvittää. Niin videot saattaa hetkeksi, niitä saattaa tulla hetken vähemmän, mutta nyt joka tapauksessa me tuun tekemään niitä niin paljon kuin me vaan jaksan ja pystyn tässä lähitulevaisuudessa. Mikä kävi myös mun iskenkakkalassa, kalassa, me tajusin, että minun on viettänyt tarpeeksi aikaa minun vanhempien kanssa, niin sen takia pidin myös hieman taukoa tässä kesän loppu, tai no siis lomani loppupuolella, että me saan viettää aikaa mun vanhempien kanssa, koska he ovat minulle todella, todella tärkeitä ihmisiä. Tällä kertaa ei muuta, me toivottavasti että tykkäsitte videosta. Nauttikaa viime. Jotkut on saattanut mennä kouluun, Me en tiedä miten tämä toimii ympäri Suomea, mutta nauttikaa vielä loppukesästä. Hyvää päivänjatkoa ja näkemiin!